Kiitoksia. Hyvää iltaa. Kun minua pyydettiin tänne kertomaan Gogol-filmatisoinneista, Venäjällä tuli juuri ensi-iltaan elokuva Gogol Natsala, eli suomeksi Gogol alku. Se on ensimmäinen elokuva kaikkiaan 4 Gogolin tuotantoon perustuvan elokuvan sarjasta. Elokuva on luonnehdittu dekkariksi, seikkailuelokuvaksi ja kauhuelokuvaksi. Opettajilta on kyselty, mitä mieltä he ovat tästä, että tällä tavalla kaikki sekoitetaan ja Gogol itse tuodaan vielä päähenkilöksi fiktiivisen tarinaan. Gogol alku on hyvin perinnetietoinen elokuva, mutta käyttää hyväkseen paljon muutakin kuin venäläistä tai neuvostoliittolaista traditiota. Kansallisen audiovisuaalisen instituutin Gogol-filmatisointien sarjassa on yksi kauhuelokuvan klassikko. Mario Bavan La Maschera del Demonio, paholaisen naamio, vuodelta 1960. Se perustuu löyhästi Gogolin kertomukseen Vii tai Velho, joka on suomennettu myös nimillä Maahisten valtiatar ja Demonien ruhtinatar. Paholaisen naamio on tehnyt lähtemättömän vaikutuksen moniin elokuvaohjaajiin ja todennäköisesti yksi heistä on Tim Burton. Elokuvassa Päätön ratsumies, Sleepy Hollow vuodelta 1991, piikkinaamio on vaihtunut piikeillä varustetuksi sarkofagiksi, rautaneitsyeksi. Päätön ratsumies oli aikanaan suunnannäyttäjä sille, miten vaikuttavaa elokuvan visuaalisuus voi olla. Käytännössä kaikki elokuvat ja mainokset olivat pari vuotta siitä eteenpäin oudon sinisiä. Gogol Natsala-elokuvan ohjaaja Yegor Baranov on myöntänyt, että hän on ottanut paljon mallia Tim Burtonin elokuvasta Päätön ratsumies. Ylemmät kuvat ovat elokuvasta Päätön ratsumies, alemmat elokuvasta Gogol Natsala. Uusi Gogol-filmatisointi on siis hyvin lähellä kauhuelokuvaa. Nuori kirjailijan alku liikkuu välillä elävien, välillä kuolleiden maailmassa. Mutta ainakaan minulle kauhu ei kuitenkaan ole se ensimmäinen asia, joka yhdistyy Gogoliin. Tietenkin Neuvostoliitossa tehtiin myös poikkeussäännöstä, ehkä juuri siksi, että lännessä oli kehdattu esittää Gogol kauhumaakarina. Ensimmäinen ja viimeinen neuvostokauhuelokuva Vii vuodelta 1967 esitetään myös Kavin sarjassa. Lähden nyt siis kartoittamaan sitä, miten Gogolista tuli elokuvassa kauhua. Gogolin tuotanto on ollut elokuvien materiaalia viimeiset 110 vuotta. Gogolin aiheita on kuvattu elokuviksi ja TV-sarjoiksi ainakin 200 kertaa, todennäköisesti paljon enemmän. En ryhtynyt tekemään yksityiskohtaista listaa siitä, mitä kaikkea on milloinkin ja missä päin maailmaa filmattu, mutta ajattelin aluksi kartoittaa hieman Gogolin levinneisyyttä maailmalla ja sitten keskittyä siihen, mitä Gogol-aiheita Venäjällä ja Neuvostoliitossa on tehty. Tarkastelen, millaisia puolia Gogolin tuotannosta on tuotu esiin elokuvissa ja yritän myös selvittää, oliko Neuvostoliitossa mahdollista tehdä kauhuelokuvia vai kävikö todella niin, että vuonna 1967 valmistunut Vii oli se ensimmäinen ja viimeinen. Lopuksi esittelen vielä Kansallisen audiovisuaalisen arkiston kanssa yhteistyönä suunnitellun Gogol-elokuvasarjan, joka alkaa pyöriä Eerikin kadulla elokuvateatteri Orionissa tämän viikon keskiviikkona kello 21. Avauselokuvana nähdään kinokonserttina Shostakovichin musiikin säästyksellä ylittämätön Gogol-filmatisointi Päällysviitta Chanel vuodelta 1926. Päällysviitta-elokuvasta Tomi Huttunen kertoo tänään omassa osuudessaan. Aloitetaan siitä, kuinka paljon Gogolin tuotantoa on ylipäätään filmattu elokuviksi. Kaikki tämän asian arvioimisessa käyttämäni luvut ovat noin tyyppisiä erilaisten listojen ja joidenkin satunnaisten mainintojen perusteella yhteenlaskettuja, eikä otos varmastikaan sisällä läheskään kaikkia Gogolin materiaaliin perustuvia elokuvia, joita maailmassa on valmistunut. Käytettävissä olleen aineiston perusteella voi arvioida, että yhteenlaskettu Gogol-elokuva- ja TV-tuotantojen määrä on ainakin pari sataa. Näistä noin puolet on tehty Venäjällä tai Neuvostoliitossa. Toinen asia, mitä voi yrittää kartoittaa, on se, mitkä aiheet ovat useimmin päätyneet elokuviksi. Mä kertaan tässä kohdassa vielä lyhyesti pääpiirteittäin Gogolin tuotannon.
Näytelmiksi on kirjoitettu Naimapuuhat, Reviisori ja Peluri tai Huijarit, ja Kuolleet sielut on romaani. Ja pietarilaisnovelleilla tarkoitetaan Pietariin sijoittuvia kertomuksia Päällystakki, Nenä, Mielipuolen päiväkirja, Muotokuva ja Nevan valtakatu. Ja ukrainalaiskertomuksia on julkaistu kokoelmana Dikankan iltoja, siis Venäjällä. Ja siinä ovat Sorotsinin markkinat, juhannusaatto, toukokuun yö eli hukkunut, kadonnut kirje, jouluyö, kauhea kosto, Ivan Fjodorovich Ponka ja hänen tätinsä ja noiduttu paikka. Ja sitten kokoelmana Mirgorod on julkaistu Vanhanajan tilanomistajat, Taras Bulba, Maahisten valtiatar, kertomus siitä, kuinka Ivan Ivanovich ja Ivan Nikiforovich riitaantuivat. Kansainvälisemmin filmattu Gogolin teos lienee satiirinen komedia, yhteiskunnallista järjestelmää ruotiva Reviisori, jossa pikkukaupunkiin omilla epämääräisillä asioillaan saapuvaa virkamiestä luullaan Pietarista lähetetyksi tarkastajaksi. Valetarkastajaa on esittänyt Danny Kaye vuoden 1949 elokuvassa Inspector General, joka sijoittuu Napoleonin valtakuntaan. Hyvin samalta näyttää tsekkoslovakialainen versio Reviisor vuodelta 1933 ja Hollannissa vuonna 1982 valmistunut The Bosom Friend, englanniksi Bosom Friend. Reviisori on saanut elokuvan muodon myös Saksassa, Eine Stadt steht Kopf 1932, Egyptissä, Al-Mufattish Al-Am 1956 ja Italiassa Luigi Zampa ohjasi Mussolinin vuosiin sijoittuvan elokuvan Gli anni ruggenti, eli Kuohuvat vuodet vuonna 1962. Intiassa Reviisori on tehty useamman kerran. Kuvissa on Bollywood-komedia Afsar vuodelta 1950, tamilinkielinen draamakomedia President Panchacharam vuodelta 1959, Taiwanissa Gogolin Reviisori-aiheeseen perustuva näytelmä ja siitä tehty elokuva käsitteli kiinalaista kommunismia. Ja tietenkin kiellettiin. Englanninkielinen nimi on If I Were For Real ja elokuva vuodelta 1981. Meksikossa Alfonso Arau liitti Reviisorin tarinan Los Supermachos nimisen sarjakuvan hahmoihin ja tuloksena oli Calzonesin Inspector vuonna 1974. Ja elokuvien lisäksi Reviisorista on tehty ahkerasti televisiotuotantoja ainakin. Saksassa, Kiinassa, Portugalissa, Ruotsissa, Unkarissa, Espanjassa, Ranskassa, Iso-Britanniassa ja tietysti Neuvostoliitossa ja Venäjällä. Kuten tässäkin luentosarjassa on todettu, Gogolin tuotannon erityispiirre on henkilötyyppien yleismaailmallinen tunnettavuus, tunnistettavuus. Myös Reviisorinäytelmän hioutunut juonirakennelma on ilmeisen hyvin siirrettävissä moneen eri aikaan ja paikkaan. Venäläisessä reviisorifilmatisoinneissa sen sijaan ei ole ollut tapana siirtää tapahtumia 1800-luvulta nykyaikaan. Voisi varmaan kauniisti sanoa, että Reviisori on vakiintunut. Yksi selitys on varmasti se, että kyseessä on näytelmä ja sen esittäminen on traditio. Toisaalta voisi olla kiusallista siirtää Gogolin tunnistettavat tyypit nykyaikaan. Reviisori-elokuva toteutettiin Mosfilmissä pieteetillä kirjailijan kuoleman 100-vuotispäiväksi 1952. Leonid Gaidain versio vuodelta 1977 on nimeltään Incognito is Peterburga. Anatoli Papanov näyttelee Gaidain elokuvassa ja myöskin televisiolle tehdyssä näytelmätaltioinnissa vuodelta 1982. Moskovan 850-vuotisjuhliin vuonna 1996 Venäjällä tehtiin juhlareviisori, jossa näyttelivät muun muassa Nikita Mihalkov ja Oleg Jankovski. Tässä näkyy hyvin, kuinka traditionaalisena venäläinen reviisori on ainakin elokuvassa pysynyt puitteiltaan vuodesta toiseen. Myös Päällystakki tai Päällysviitta on tehty moneen kertaan erilaisina versioina pitkin maailmaa. Yksi tunnetuimmista elokuvaversioista on italialaisen Alberto Lattuadan Il Cappotto vuodelta 1952. Kanadassa tehtiin 2011 The Girl in the White Coat. Kreikassa Päällystakki on päätynyt TV-elokuvaksi Topalto vuonna 1997.
TV-tuotantoja päällystakista on tehty myös ainakin Brasiliassa, Länsi-Saksassa, Portugalissa, Suomessa ja Iso-Britanniassa. Yhdysvalloissa päällystakista nähtiin vuonna 1954 TV-elokuva, jossa pääroolin esittää Buster Keaton. Neuvostoliitossa päällystakilla julistettiin kirjailijan 150-vuotispäivää vuonna 1959. Elokuvan ohjasi näyttelijänä tunnettu Aleksei Batalov ja Akaki Akakievich esittää Roland Bykov. Taras Bulba-aihe päätyi Keski-Eurooppaan jo 20-luvulla. Ohjaaja, tuottaja Josip Jermolievin mukana ja siitä tehtiin useampi filmatisointi. Tässä on vasemmalla vuoden 1936 ranskalais-brittiläisen elokuvan juliste ja vuonna 1962 jugoslavialais-amerikkalaisen yhteistuotannon tähtinä esiintyivät Yul Brynner ja Tony Curtis. Ja yksi maailmallakin suosituista aiheista on ollut Vii eli velho. Siitä tunnetaan esimerkiksi vuodelta 1990 uusinta versio Mario Bavan Paholaisen naamiosta, joka toteutettiin italialais-espanjalais-länsisaksalais-ranskalais-portugalilaisena yhteistuotantona. Siinä laskettelijat löytävät Pohjois-Italiasta kuolleen naamiopäisen tytön. Elokuvan ohjasi Mario Bavan poika Lamberto Bava. Ja se muuten löytyy YouTubesta, kuten moni muukin elokuva ja TV-sarja. Vii on tehty myös Jugoslaviassa samana vuonna 1990 nimellä Svetomesta ja Etelä-Koreassa vuonna 2008. Mä en ole tilastoihmisiä, enkä ole yleensä tottunut mitään kaavioita piirtelemään, mutta nimikkeitä oli aika paljon. Ja siksi tein aineiston perusteella tällaisen graafisen esityksen ja huomasin aika mielenkiintoisen asian. Kun katsotaan koko tätä ehkä puutteellista aineistoa, eli koko maailmassa tehtyjä Google-filmatisointeja noin suunnilleen, sieltä erottuu suosituimpana aiheena reviisori, sitten tulevat mielipuolen päiväkirja, kuolleet sielut, pelurit, päällysviitta, naimapuuhat ja Taras Bulba. Ja jos taas jaetaan näin, eli pietarilaisnovellit vaalean sinisenä alueena ja ukrainalaiskertomukset tuolla vasemmalla ylhäällä, niin koko maailmassa pietarilaisnovelleja on tehty enemmän kuin ukrainalaisaiheita. Mutta jos tarkastellaan vain Venäjällä ja Neuvostoliitossa tehtyjä filmatisointeja, niin määrästä yli puolet perustuu ukrainalaiskertomuksiin. Tässä on siis mukana kaikki löytyneet nimikkeet, ja ne voivat olla yhtä hyvin teatterielokuvia, TV-elokuvia, TV-sarjoja, TV-sarjan jaksoja tai lyhytelokuvia, vaikka piirrettyjä tai nukkeanimaatioita. Mukana on myös oopperoiden taltiointeja, siis kaikki mahdollinen. Taisi siellä olla yksi videopelikin mukana. Mutta lähdetään pohtimaan sitä kauhuasiaa. Gogol on oudon häiritsevän tunteen mestari. Samalla tavalla kuin keisarillinen luiden päälle rakennettu Pietari vaikuttaa virkamiestensä psyykkeen saaden heidät näkemään ties mitä irrallaan kuljeskelevia neniä. Mystinen luonto noitineen ja paholaisineen sotkee ihmisten elämää Ukrainan syrjäkylillä. Gogol imi itseensä saksalaista romantiikkaa ja ukrainalaisia kansantarinoita. Joten ei oikeastaan ole ihme, että Mario Bava onnistui vuonna 1960 ohjaamaan Gogolin Vii-kertomuksesta yhden kauhuelokuvan klassikoista. Saattaa olla niinkin, ettei Bavan elokuvalla ole paljonkaan tekemistä Gogolin novellin kanssa. Kansantarinoiden aiheet ovat kuitenkin usein yhteistä kulttuuriperintöä, joka on peräisin ties mistä, ja kulkenut vaikka kuinka kauan pitkin maailmaa omia polkujaan. Yksi näistä tarinoista on Dracula, joka on irlantilaisen teatterituottajan ja kirjailijan Bram Stokerin 1800-luvun lopussa kuppaisissa aivoissaan kehittelemä tarina sivistyneen maailman ja ikiaikaisen vampyyrikreivin kohtaamisesta. Dracula perustuu aikaisempaan vampyyrikirjallisuuteen, keskieurooppalaiseen tarustoon ja kertomukseen 1400-luvulla eläneen Valakian ruhtinaan Vlad Tepesin tai Tsepesin, eli Vlad Seivästäjän hirmuteoista. Vampyyriaiheet valloittivat myös elokuvan.
Vampyyrikreiviä ovat esittäneet esimerkiksi Max Schreck, Friedrich Wilhelm Murnaun ilman lupaa tehdyssä, mutta onneksi säilyneessä Nosferatussa vuonna 1922 ja Bela Lugosi 30-luvun amerikkalaistuotannoissa. Christopher Lee esitti Draculaa brittiläisissä Hammer Studion kauhuelokuvissa ensimmäisen kerran vuonna 1958. Koska vampyyri Kreivi oli Bram Stokerin päähänpiston ansiosta peräisin Transsilvaniasta, siis nykyisellään Romanian alueelta, hahmo edusti läntisessä elokuvassa idestä tulevaa uhkaa. Bela Lugosi oli siis varsin uskottava Dracula, hän oli kotoisin Transsilvaniasta. Toista suosittua kauhuelokuvan hahmoa, Frankensteinin hirviötä, esitti Boris Karloff. Kyseessä oli kuitenkin taiteilijan nimi. Syntyjään hän oli englantilainen William Henry Pratt. Gogolin aiheista on tehty Venäjällä kauhua ensimmäistä kertaa yli 100 vuotta sitten, ennen kuin Neuvostoliitto oli keksitty. Vii vuodelta 1909 ja Puolilta öin hautausmaalla lasketaan ensimmäisiksi venäläisiksi kauhuelokuviksi. Molemmat ohjasi Vasili Goncharov. Vii on kadonnut. Mutta tässä on kuvia lähes samaan aikaan kuvatusta elokuvasta Puolilta öin hautausmaalla. Vuosina 1907-1920 Gogol-aiheista tehtiin Venäjällä 30 elokuvaa. Osa oli näyttämötaltiointeja tai vaikka osaksi näytelmäesitystä tarkoitettuja vain muutaman minuutin pituisia otteita. Tässä on näytteeksi valitettavan huonoja kuvia Vasili Goncharovin Puškinin runoon perustuvasta 9-minuuttisesta elokuvasta Rusalka, Vedenneito, vuodelta 1910. Vedenneito ilmestyy häissä sulhaselle ja 8 vuotta myöhemmin hän ei voi vastustaa vedenneitojen kutsua, vaan menee heidän luokseen. Vladislav Starevitsin ohjaamasta Gogolin muotokuvasta vuodelta 1915 on säilynyt alkuperäisestä noin 44 minuutista 8 minuutin verran. Siinä on toteutettu osin näyttämöllisin, osin elokuvan keinoin taiteilijan painajaisuni. Tästä maalauksesta tämä henkilö tulee pois siitä maalauksesta. Starevitsin ohjaama Jouluyö vuodelta 1913 on säilynyt ja se nähdään Kavin Gogol-sarjassa. Jouluyö-elokuvassa paholaista esittää Ivan Mushuin, mykkäkauden kansainvälinen tähti, joka oli tunnettu hypnoottisesta katseestaan ja monipuolisuudestaan näyttelijänä. Oikealla Mushuin on sankariroolissa ja vasemmalla Jouluyö-elokuvan paholaisena. Gogolin tuotantoa esitettiin teatterissa ja oopperassa, joten siirtymä elokuvaksi oli luonteva. Gogolin tarinoihin oopperan aineksina tarttui ensimmäisenä Modest Mussorgski. Hän sävelsi Naimapuuhia ja Sorotsinin markkinat, jotka hänen ystävänsä Nikolai Rimski-Korsakov viimeisteli. Mussorgski sävelsi myös Gogolin juhannusaattonovellin innoittamana kappaleen Yö autiolla vuorella, joka päätyi Disney-elokuvaan Fantasia. Rimski-Korsakov sävelsi itse Gogolin aiheisiin oopperat Toukokuun yö tai Hukkunut ja Jouluyö. Pyotr Tchaikovskin 1885 valmistunut ooppera Tšerevitski tai Keisarinnan tohvelit perustuu myös kertomukseen Jouluyö. Ja Nikolai Lisenko sävelsi Gogol-oopperat Jouluyö, Hukkunut ja Taras Bulba. Vuosien 1909-1920 venäläisissä elokuvissa suosituin Gogol-aihe oli Toukokuun yö tai Hukkunut, josta tehtiin 5 filmatisointia. Taras Bulba ja Mielipuolen päiväkirja kuvattiin 4, Vii ja Jouluyö 3 otteeseen ja Kuolleet sielut ja Reviisori 2 kertaan. Lisäksi valmistui Nevan valtakatu. Suurin osa elokuvista on kadonnut. Säilyneiden joukossa on vuoden 1909 Kuolleet sielut ja samana vuonna tehty Taras Bulba. Sitten voi kysyä, että tehtiinkö Neuvostoliitossa kauhuelokuvia? Josephine Wool on tullut artikkelissaan Exercising the Devil, Russian Cinema and Horror vuonna 2004. Siihen tulokseen, että paria poikkeusta lukuun ottamatta kauhu neuvostoelokuvassa on loistanut poissaolollaan. Syyt kauhun puuttumiselle löytyvät
yhteiskuntarakenteesta, ideologiasta ja käytännöistä. Ulkomaiset elokuvat määriteltiin 20-luvun lopulla neuvostokansalle tarpeettomaksi, vahingolliseksi roskaksi, ja niiden tuonti lopetettiin. 30-luvun alun amerikkalainen kauhuaalto King Kongeineen ja Draculoineen jäi Neuvostoliitossa tuntemattomaksi ilmiöksi. Perustavanlaatuinen syy fiktiivisen neuvostokauhun puuttumiselle on Hullin mukaan myös marxilaisessa maailmankuvassa, joka yksinkertaisesti sulkee pois kauhuelokuvan rakennusaineet. Kaiken kukkuraksi Sigmund Freudin tekstejä lakattiin kääntämästä venäjäksi 20-luvulla. Ainoa, missä neuvostoyhteiskunnassa saattoi vielä piillä pimeitä voimia, oli maalaisten taikausko. Ehkä siksi oli tärkeää näyttää maalaiset harmittomina, hassuina tyyppeinä. Vuodesta 1927 vuoteen 1952, eli siis Stalinin aikana, Gogolin tuotannosta käsiteltiin lähes yksinomaan ukrainalaisaiheita elokuvassa. 1927 valmistui kaksi sittemmin kadonnutta elokuvaa Odessan studiolla, Sorokinin markkinat ja Jouluyö. Vuonna 1936 Lenfilm teki Naimapuuhia, mutta elokuva vedettiin levityksestä eikä siitä ole säilynyt yhtään kopiota. Vuonna 1938 Nikolai Ek ohjasi Kiovan studiolla Sorokinin markkinat. Sitä voin suositella. Ek on taitava kertoja ja kuvittaa Gogolin tarinan tarkasti, vaan ei lainkaan tylsästi. Tässä elokuvassa nähdään ehkä ensimmäistä kertaa Gogolin hymyilevät kasvot alkuteksteissä. Sorokinin markkinat on sitä paitsi ensimmäinen Kiovan studiolla tuotettu värielokuva. Vuodelta 1940 on peräisin myöskin Kiovan elokuvastudiolla tehty Toukokuun yö eli Hukkunut. Hyvin teatterinomainen versio, väreissä tietenkin. Vuonna 1941 Sajus Detfilm eli lastenelokuvastudio on tehnyt mustavalkoisen hitaasti ja varmaankin aivan alkuperäisen käsikirjoituksen mukaan etenevän kertomuksen siitä, kuinka Ivan Ivanovich ja Ivan Nikiforovich riitaantuivat. Alkuteksteissä on Gogolin siluettimuotokuva ja Gogolin hahmo nähdään elokuvan alussa ja lopussa kertojana. Oman huomioni kiinnitti se, että ohjaajana ja sensuuriviranomaisena toiminut Sergei Jutkevich mainitaan elokuvan taiteellisena neuvonantajana. Voi siis hyvin olla, että alkuperäisestä kertomuksesta ei ole muutettu sanaakaan. 40-luvulta on vielä mustavalkoinen Cherevitsky-oopperan filmatisointi, eli siis Tchaikovskin säveltämä Jouluyö, joka näyttää tietysti juuri siltä, miltä sen pitääkin näyttää. Ja ensimmäinen pitkä neuvostoliittolainen piirrosanimaatio, Kadonnut kirje. Elokuvassa toimi taiteellisena neuvonantajana Aleksandr Ptushko, ja se oli Brunbergin siskosten Valentina ja Zinaida Brunbergin ensimmäinen menestys. Kadonneen kirjeen lisäksi animaation aineksina hyödynnettiin kertomuksia Lumottu paikka ja Sorokinin markkinat. Brunbergin siskot saivat tehdäkseen myös toisen Gogol-aiheen Jouluyön. Se valmistui 1951. Aleksandr Medvedkin on neuvostoelokuvan suurmiehiä, jonka ura ja tuotanto kaivettiin naftaliinista vasta systeemin luhistuttua. Vuonna 1941 hän kirjoitti kertomuksen, jossa Gogolin patsas laskeutuu jalustaltaan Moskovan keskustassa ja viettää päivän ihmetellen hevosettomia kärryjä ja muita tieteen ihmeellisiä saavutuksia, mutta törmää joka paikassa itse luomiinsa henkilöhahmoihin. Medvedskinin kuvaama Gogol-patsas on vuonna 1909 kirjailijan 100-vuotispäiväksi pystytetty korkealla jalustalla viittansa alla lyhistelevä, katuun tuijottava hahmo. Taiteilija N. Andreevin näkemystä kirjailijasta kritisoi itse Veera Muhina, kaikkien tunteman työmies ja kolhoosinainen patsaan veistäjä. Muhinan mukaan Gogol oli muistomerkissä kuvattu virheellisesti pahimman itseruoskinnan hetkellä, kun neuvostokansalle tarvittiin se Gogol, joka aktiivisesti toi esiin oman aikansa yhteiskunnan epätoivottavia piirteitä. Vuonna 1952 N. Andreevin Gogolin tilalle pystytettiinkin uusi ja parempi neuvostogogol kirjailijan 100-vuotisen kuoleman kunniaksi. Tämä N. Tomskin Gogol
on hyvässä lihassa ja seisoo jalustallaan arvokkaasti. Taiteilija Tomski tosin tunnusti myöhemmin, että työn kanssa tuli liian kiire, eikä hän pidä teostaa mitenkään onnistuneena. Gogolin kuoleman 100-vuotispäivää 1952 juhlittiin todenteolla. Kootut teokset julkaistiin monenlaisin selityksin varustettuina. Esipuheessa kerrotaan Stalinin kutsuvan Gogolia suureksi venäläiseksi kirjailijaksi. Kertomuksia selitetään ja annetaan lukuohjeita 1800-luvulla vaikuttanutta sosialistista kriitikkoa Belinskiä lainaten. Kertomuksissa rikas nöyryyttää köyhää, valheellisin keinoin rikkautta tavoitteleva saa ansionsa mukaan ja korkeamoraaliset henkilöt osoittavat yhteiskunnan epäkohtia. 100-vuotisen kuoleman kunniaksi tehtiin myös 2 elokuvaa, jo mainittu Reviisori ja Toukokuun yö eli Hukkunut. Tämän satumaisen version ohjasi Alexander Rowe. Hän oli Alexander Tuskon ohella toinen neuvostoliittolaisen satuelokuvan kärkinimistä. Nämä kuvat ovat kansansatuihin perustuvista elokuvista Vasilisa Prikrasna ja Kaunis Vasilisa vuodelta 1939 ja Kuolematon Kashei vuodelta 1941. Kashei on slaavilaisen taruston paha hahmo. Roun Hukkunut näyttää perinteiseltä, kuten pitääkin. Tarina kertoo Lefkasta, joka haluaisi mennä naimisiin Gannan kanssa, mutta Gannan isä on sitä mieltä, että tytärtä ei anneta niin köyhälle miehelle. Lefko nukahtaa lammen rannalle ja herää yhtäkkiä siihen, että autioksi jääneessä talossa joku avaa ikkunaluukut. Se on lampeen hukuttautunut tyttö, joka pyytää Lefkoa tunnistamaan pahan äitipuolensa vedenneitojen joukosta. Lefko onnistuu tehtävässä ja saa palkinnoksi kirjeen, jossa käsketään ylemmältä taholta naittamaan Lefko ja Ganna. Nämä vedenneidot ovat suoraan satuvaletista. Vedenneitoaihe oli jatkuvasti mukana runoudessa. Muistetaan tämä Puskinin runoon perustuva vedenneitoelokuva vuodelta 1910. 1800-luvulla Gogolin Toukokuun yö tai Hukkunut kertomus innoitti taiteilijoita kuvaamaan öistä luontoa ja vedenneitoja. Vuonna 1959 alkuperäinen Viitta Gogol pääsi kirjailijan 150-vuotispäivän kunniaksi sen talon eteen, jossa Gogol kuoli. Patsaat sijaitsevat noin 400 metrin päässä toisistaan. 1959 valmistui taas 2 elokuvaa Gogolin kunniaksi, tuo jo mainittu Päällystakki ja tarina siitä, kuinka Ivan Ivanovic ja Ivan Nikiforovic riitaantuivat. Eli periaatteessa sama juttu kuin Sergei Jutkevitsin valvonnassa vuonna 1941, mutta nyt vielä karrikoidummilla tyypeillä. Gogol näytti tällä kertaa tällaiselta. Ja Ivan Nikiforovic ja Ivan Ivanovic tuolla ylemmässä kuvassa. Seuraavana vuonna valmistui Leonid Traubergin ohjaamana Kuolleet sielut, joka nähdään Kavin sarjassa, vielä huikeammin karrikoiduilla tyypeillä oikeiden teatterinäyttelijöiden esittäminä. Tätä oli siis Gogol, hassuja tyyppejä. Mutta Italiasta kuului kummia. Joku Mario Bava oli tehnyt Gogolista kauhua. Neuvostoliitossa Gogolia käsiteltiin satuaiheena taas 1961. Alexander Rowe ohjasi elokuvan Iltoja lähellä Dikankaa, eli Kertomuksen jouluyö. Hahmot ovat täsmälleen samat kuin vuoden 1913 elokuvassa, nyt vain väreissä. Mosfilmissä valmistui vuonna 1967 kauhuelokuva Vii. Idea ja aloite olivat Ivan Pirjevin, mutta hän ei voinut ohjata Karamazovin veljeksiä ja Viitä yhtä aikaa, joten työhön nimitettiin Leonid Traubergin suosituksesta nuoret ylempien ohjaajakurssien opiskelijat Konstantin Jershov ja Georgi Krapatschok Pirjevin valvonnassa. Kesken takkuilevan tuotannon Pirjev kutsui kolmanneksi ohjaajaksi aina yhtä energisen Alexander Tuskon. Tusko tunnetaan neuvostoelokuvan nukke- ja erikoistehosten mestarina, joka teki paljon slaavilaisiin legendoihin perustuvia satuelokuvia ja myös yhden Kalevalaan perustuvan. Omaa kauhuelokuvan perinnettä ei ollut, ja Vii näyttääkin satuelokuvalta. Vasili Shuksinin elokuvasta Me poikamiehet
Rivjot takoi paaren vuodelta 1964. Maineeseen ponnahtanut Leonid Kuravljov tekee pääroolin tukalaan tilanteeseen joutuvana seminaarilaisena, varmasti juuri kuten pitää, vähän kieliposkessa. Ja öisessä kirkossa ruumisarkulla surffaa vuoroin hehkeä neito, vuoroin vanha noitaakka, jota muuten esittää mies. Lopputulos muistuttaa näyteltyä Disney-elokuvaa, eikä vähiten Karen Khachaturianin musiikin ansiosta. Tämä musiikki lainaa täysin häpeämättä Mussorgskin Yö autiolla vuorella -sävellyksen teemoja. Tämä neuvostohorror keräsi kotimaassa huikeat 32 miljoonaa katsojaa. Ja se saatiin myytyä ulkomaillekin, Yhdysvaltoihin, Argentiinan, Ranskaan ja Suomeen. On silmiinpistävää, että kaikesta taidokkuudesta huolimatta Vii on kuitenkin vain Gogolin novellille uskollinen, menneeseen maailmaan sijoittuva filmatisointi, jossa Ukraina on taas se pimeä pottatukkien ja lentävien noitien takapajulla. Sinänsä hauska assosiaatio näihin noidalla ja paholaisella ratsastajiin on se, että Andrei Tarkovski tarjoilee viimeisessä elokuvassaan uhri oman näkemyksensä noidalla ratsastamisesta. Uhrielokuvan päähenkilö pelastaa maailman viettämällä yön noidan kanssa. Samaan aikaan kun Mosfilmissä valmistui Vii, neuvostojärjestelmän hautaama henkisyys ja luonnon arvaamattomuus pilkahteli esille suojasään ukrainalaiselokuvassa. Neuvostotajuntaan iskostuneista ukrainalaisstereotypioista päästiin kerta heitolla uuteen ulottuvuuteen, kun armenialaissyntyinen Serko Parajanov toteutti visionsa kuvaaja Juri Iljenkon kanssa. Menneiden sukupolvien varjot perustuu vuonna 1911 ilmestyneeseen ukrainalaismodernisti Mihailo Kotsubinskin kertomukseen, jossa Karpaateilla elävät Ivan ja Marichka rakastavat toisiaan kuoleman yli. Menneiden sukupolvien varjot kohahdutti ennenkokemattomalla tyylillään ja myös elokuvaan kriittisesti suhtautuvat ymmärsivät sen arvon. Uusi ukrainalainen elokuva oli vihdoin syntynyt. Ja tässä vaiheessa kuvaan astuu taas Gogol. Juri Iljenkon vasemmalla rakensi suoraan Parajanovin työlle ja ohjasi, kuvasi vanhaa ja uutta yhdistellen elokuvan Juhannusaatto Nakanune Ivana Upala vuonna 1968. Toisin kuin on oletettu, tämä elokuva ei ollut missään vaiheessa hyllyllä, vaikka se nähtiinkin meillä ensimmäistä kertaa vasta 1987. Juhannusaatto arvioitiin aikanaan ensimmäisen kategorian elokuvaksi ja se keräsi 1 300 000 katsojaa. Kopiomäärä oli 57 ja näistä ainakin osa, ellei kaikki, 70 mm kopioita. Ukrainassa oli ilmeisesti laajin 70 millisten elokuvien tuotanto koko Neuvostoliitossa ja eniten esitystekniikan omaavia teattereita. Nämä kuvat ei valitettavasti tee oikeutta elokuvalle, mutta kyseessä on todella upea taideteos. Ja se esitetään Kavin Gogol-sarjaan liittyen toukokuussa uusitussa Biorexissä 70 mm kopiona. Suosittelen ostamaan liput ajoissa, kun ne tulevat myyntiin. Tämä elokuva on harvinaisuus. Nyt mä haluan nostaa esille vielä muutaman mainitsemisen arvoisen Gogol-filmatisoinnin. Näille yhteinen nimittäjä on ehkä se, että ne ovat tavallaan hyvinkin uskollisia Gogolin alkuperäisille kertomuksille, mutta aineksista on kehitelty aivan uudenlainen ja hyvin kiinnostava soppa. Tämä on elokuva Kadonnut kirje. Se on uljas ukrainalaiskomedia vuodelta 1972. Se on itsetietoinen, kuoleman vakava, älyvapaa ja hauska. Pääroolissa herra uusi ukrainalainen elokuva Ivan Mikolajtsuk oikealla. Lenfilmin Naimapuuhat vuodelta 1977. Uskomattomia näyttelijöitä, jotka tekevät niin tosissaan töitä, että tuskan hien voi melkein haistaa. Pavel Lunginin Diela Mjortvih Dusha, kuolleiden sielujen tapaus, TV-sarja, joka sekoittaa vapaasti Gogolin henkilöitä ja kertomuksia. Ja televisioelokuva Mirgorod ja sen asukkaat vuodelta 1983 perustuu Juri Iljenkon käsikirjoitukseen, ohjaus Mihail Iljenko, Jurin veli. Huikeat näyttelijät, esimerkiksi Leonid Kuravljov ja Nikolai Grinka, pienessä roolissa myös Ivan Mikolajtsuk. Pohditaan vielä hetki, mitä tuli käytyä läpi.
Kuten tässä matkan varrella selvisi, Neuvostoliitossa tehdyt Gogol-filmatisoidit ovat vahvasti kiinni teosten esittämisen perinteessä. Oli kyseessä sitten Pietari tai Ukrainaan sijoittuva tarina. Gogol on tavallaan kirjoittanut itsensä mukaan tarinoihinsa, joten hän on lopulta ilmestynyt hahmoksi filmatisointeihin, ilmeisesti vuonna 1941. Tätä perinnettä on jatkettu elokuvissa ja TV-sarjoissa. Vaikka Gogol on kategorisoitu Neuvostoliitossa lastenkirjailijaksi, kertomukset sisältävät kauhuelementtejä. Esimerkiksi hukuttautunut tyttö, vedenneito tai vedenhaltija on tuttu ikivanhoista tarinoista. Antiikin Roomasta se on kulkeutunut niin itään kuin länteen. Hans Christian Andersen kirjoitti Pienen merenneidon, joka tunnettiin tietysti myös Neuvostoliitossa. Tässä on vuonna 1976 valmistunut satuelokuva Rusalotska, Pieni merenneito. Hukkunut ja hukuttautunut löytyy maalaustaiteesta, se löytyy TV-sarjoista, ja nykyään Gogolin aiheeseen perustuva hahmo voi näyttää zombivedenneidolta. Samalla tavalla kuin kansanperinnettä keränneet Grimmin veljekset ovat päätyneet oman seikkailuelokuvansa fiktiivisiksi päähenkilöiksi, Gogol voi olla omien kertomustensa fiktiivinen päähenkilö. Gogol seikkailee tuoreessa kolmiosaisessa nimikkoelokuvassaan vielä monta kertaa. Sarjan toinen osa Gogol V tulee Venäjällä elokuvateatteriin 5. huhtikuuta. Kolmas osa Gogol kauhea kosto elokuussa 2018. Itse asiassa neljä osaa sarjan kruunaa siis kaksiosainen Noiduttu paikka. Ohjaaja on alle 30-vuotias Yegor Baranov. Lisäksi Gogolin ukrainalaisaiheista on tekeillä ensimmäinen venäläis-kiinalainen yhteistuotantoelokuva, jossa näyttelevät muun muassa Jackie Chan, Arnold Schwarzenegger ja Rutger Hauer. Nyt esittelen vielä lyhyesti kansallisen audiovisuaalisen instituutin Gogol-filmatisointien sarjan. Sen aloittaa ylihuomenna keskiviikkona 28.3. kello 21 kinokonsertti Päällysviitta. Musiikin on säveltänyt aikanaan elokuvaa varten Dmitri Shostakovich. Sitten nähdään Kuolleet sielut tiistaina 3.4. kello 17. Siinä Moskovan taiteellisen teatterin näyttelijät esittävät alkujaan Stanislavskin ohjaaman produktion, joka perustuu suuren Gogol-fanin Bulgakovin dramatisointiin. Sitten nähdään tuo viime vuosisadan alun versio Jouluyöstä nimellä Jouluaatto, hyvin hauska elokuva. Ja sen alkukuvana on vuonna 1974 valmistunut lyhyt nukkeanimaatio, joka perustuu Kuolleisiin sieluihin, ja jakson nimi on Manilo. Ja näistä on kaksi esitystä, tiistaina 10.4. kello 19.45 ja perjantaina 13.4. kello 17. Sitten tuo hätkähdyttävä Paholaisen naamio vuodelta 60. Kopio on kulunut, joten on mahdollista kokea autenttista menneiden vuosikymmenien rahinaa keskiviikkona 11.4. kello 21.15. Ja sitten tietenkin Vii, Velho, Neuvosto, Satukauhua, lauantaina 14.4. kello 17. Ja viimeisenä toukokuussa Biorexissä ukrainalaista psykedeliaa. 70 mm kopiona upea Juri Iljenkon Juhannusaatto. Ja tämä on kesäkauden sarjan elokuvia, joten liput tulevat myyntiin vasta 5.4. Ja tämä elokuva esitetään 20. päivä toukokuuta. Kiitos. Kiitos Mia. Sitten jatketaan seuraavalla esitelmällä. Keskustellaan taas sitten molempien jälkeen tuttuun tapaan. Ja seuraavaksi vuorossa on venäläisen kirjallisuuden ja kulttuurin professori Tomi Huttunen esitelmällä Päällysviitta, eksentrinen Gogol-filmillä. Thank you.
Paljon kiitoksia ja ilo olla nyt sitten tämän fantastisen luentosarjan finaalissa tuon Mian uurastuksen jälkeen, niin otetaan sitten hiukan rauhallisemmin ja keskitytään yhteen elokuvaan. Eli tässä nyt sitten rytmillisesti tasapainottelemme sillä tavoin, että nyt olette saaneet erinomaisen kuvan koko filmatisointien kokonaisuudesta ja sen jälkeen me keskitytään oikeastaan yhteen elokuvaan tai oikeastaan sen kontekstiin ja oikeastaan sen kontekstin yksityiskohtiin. Mutta tiedätte jo tämän luentosarjan pohjalta, erityisesti Siiri Anttilan luennon jäljiltä tuon 1920-luvun viitekehyksen ja Gogolin merkityksen 1920-luvun kirjallisuudessa ja kulttuurissa Venäjällä. Tiedätte erinomaisesti, että 20-lukua pidetään usein ja syystä venäläisen kokeellisen taiteen ja kirjallisuuden kultakautena. Yksi tuon aikakauden kirkkaimmista ja tarkoituksellisesti omituisimmista ilmiöistä on nimeltään FEX. Fabrika eksentriiciskava aktiora, eli eksentrisen näyttelijän tehdas. FEX on taiteilijaryhmä, joka pyrki kaikin tavoin hämmentämään aikalaisiaan, aivan kuten venäläiset futuristit olivat tehneet heitä aiemmin. 1910-luvun alussa alkanut futuristinen sokeeraaminen on yksi tärkeä viitekehys, josta sitten 20-luvun alussa tämä FEXin toiminta syntyy. Eli kysymyksessä on selkeästi seuraava sukupolvi futuristien jälkeen, Grigori Kozintsev ja Leonid Traubert, jotka ovat tämän FEX-ryhmän keulahahmot, niin he ovat keskimäärin 10 vuotta futuristeja nuorempia, eli syntyneet molemmat vuonna 1905. Ja FEX on juuri ryhmä, joka on sitten tämän päällystakki elokuvan takana. Se on yksi aikakautensa kuuluisa Masterskaja, eli teatteritaiteen työpaja, jollaisia alkoi juuri 1920-luvun alussa syntyä, ennen muuta teatterin piirissä ja sitten hetken päästä myöskin elokuvaporukoissa. Sievolot Meyerholdin näyttelijäkollektiivi oli erittäin tunnettu ja osa tuota Kitis-instituuttia, Kasutarsten-instituuttia Trelevaiskustva, eli valtiollinen teatteritaiteen instituutti. Ja siellä Meyerhold kehitteli uutta tieteellisesti motivoitua näyttelijätekniikkaa biomekaniikan avulla. Vuonna 1922 hän piti kuuluisan esitelmänsä Tulevaisuuden näyttelijä ja biomekaniikka. Ja Meyerholdin ohjaama versio Gogolin Reviisorista vuodelta 1924 on totta kai kokeellisen teatterin merkkipaalu 20-luvulla. Sitten oli Lev Kulesovin Masterskaja, josta tuli myös varhaisen venäläisen tai neuvostoelokuvan kuuluisia elokuvanäyttelemisen kollektiiveja. Eli Kulesovin kollektiivi vei pitkälle ekspressiivisen näyttelijätyön tekniikan ja he keskittyivät ennen muuta mimiikkaan ja yksittäisen kuvautuksen sisällä tapahtuvaan näyttelemiseen, josta tästä tietysti esimerkkinä voidaan tarkastella ennen muuta Kulesovin vaimon Aleksandra Hahlovan työskentelyä, joka ehkä parhaimmillaan on Kulesovin elokuvassa Mr. Westin epätavalliset seikkailut bolshevikkien maassa vuodelta 1924. Mainitsemisen arvoinen on ehdottomasti myöskin Nikolai Forekkerin Masterskaja Mastfor, joka toimi tässä samaisessa Kitis-instituutissa kuin edellä mainitut ja joka kehitteli myös fyysistä näyttelijätyötekniikkaa, erityisesti tanssiteatterin keinoja. Tässä kuvassa näkyy Mastforin Tanzmaschine, eli koneiden tanssi tai mekaaniset tanssit vuodelta 1922. Se oli Forekkerin keksintö, jossa hän yritti akrobatian ja nykyaikaisten jatsomusiikkiin
tekniikoihin perustuvien rytmillisten tanssien avulla ruoskaniskujen ja koneiden vihellyksen tahdissa ja yritti ilmaista tuotantoprosessin rytmiä ja luonnetta. Valitettavan lyhytikäiseksi jäi vähemmän tunnettu teatterikollektiivi tuolla Kitisissä kokeellisheroinen teatteri, joka keräsi piiriinsä näyttelijöitä, käsikirjoittajia, lavastajia ja muusikoita. Näissä Kitisin kollektiiveissa ihmiskeho ymmärrettiin mekanismina ja sen tieteellinen lähestyminen oli kollektiivien yhteisenä tavoitteena, mutta Pietarissa oli toisenlainen hulvattomampi meno käynnissä samaan aikaan, kun Moskovassa etsittiin tätä tieteellistä mekaanista teatterinäyttelijää. FEX oli tosiaankin ensin teatterikollektiivi, sitten elokuvakollektiivi, joka vaikutti monipuolisesti 20-luvun neuvostoelokuvaan, sen puhtaasti kokeelliseen ja samalla usein poliittisesta propagandasta vapaaseen puoleen. FEX on oikeastaan ilmiö, joka liittyy läheisesti venäläisessä neuvostoelokuvassa siihen näyttelijän työhön keskittyvään aspektiin, sellaisten neuvosto-ohjaajia kuin Paris Barnettin ja Sergei Jutkevitsin ja esimerkiksi Ivan Pirjevin parhaistuotantoa. Mutta pari sanaa Kosintsevista ja Traubergista. Eli Kosintsev oli jo 15-vuotiaana kuvataiteilija ja futuristi, eli tuohon aikaan, kun venäläiset futuristit oli jo koko maassa erittäin tunnettuja ja suosittuja. Kosintsevin kasvualusta on Aleksandra Eksterin kuvataiteen työpaja Kiovassa, ja siellä hän innostui abstraktista taiteesta ja myös erilaisista ilmaisuvoiman keinoista kuvataiteen puutteissa. Leonid Trauberg oli puolestaan isänsä tapaan aloitteleva journalisti silloin, kun hän saapui Pietariin, ja tuolloin lyöttäytyi sitten yhteen Kosintsevin kanssa. Ja joulukuussa 1921 he kirjoittivat yhdessä eksentrisen teatterin manifestin, siis 16-vuotiaat koulupojat. Ja he julistivat, kuten futuristit 10 vuotta aiemmin, tekevänsä pesäeron menneeseen taideakatemiaan BTT:hen, eli Bolshoi Dramatischeski Teatteriin, kirjalliseen traditioon, ja siinä mielessä he toistelivat tuota futuristien kuuluisaa korvapuustia yleiselle maulle vuodelta 1912. Eli menneen kieltäminen, vanhan kulttuurin kieltäminen, liikkumattomuuden kieltäminen, korkea kulttuuri ja kaiken porvarillisen kieltäminen ja auktoriteettien kieltäminen, niin kuin 16-vuotiaiden kuuluu. Mutta tietenkään tämä eksentrinen teatteri FEXeillä ei ole pelkkää kieltämistä, sillä he tarjoavat tilalle nykyhetkeä, vuoden 22 taidetta, viime sekunnin taidetta, nykyhetken sähkösireeniä, kuten he sitä kuvailevat. Futurismi, kubismi ja ekspressionismi kerran jo kokeiltuina kuuluivat kaikki nyt menneisyyteen. Ja vaikka Kasimir Malevichin suprematismi ei itse sitä halunnutkaan, se on päätynyt painotuotteiksi naisten laukkuihin ja säädyllisten kotien makuuhuoneiden tyyliinoiksi. Eli Malevichin suprematismin tuotteistaminen oli jo tuolloin käynnissä. Tämähän oli suorastaan profeetallinen huomio siitä, millaisiksi hiirimatoiksi, esiliinoiksi ja jääkaappimagneeteiksi Malevichin ja kumppaneiden abstraktiot tulevat vielä taivaan. Nuoruuden, tuoreuden, kulumattomuuden, käyttämättömyyden ja kaikkinaisen uutuuden kultivointi on FEXin julistuksessa itsestäänselvyys, mutta samalla he listaavat ja listaamisesta he pitävät. He listaavat korostavansa riskiä, rohkeutta, väkivaltaa, taka-ajoa, Charlie Chaplinia, ihmessikaareja, operetti primadonnia, kaiken maailman seikkailuja, luisteluratoja, amerikkalaisia kenkiä, hevosia, taisteluja, chansoneja, polkupyörätemppuja ja tuhansia sattumia, jotka kaunistavat meidän nykyhetkeämme. Vanha Eurooppa on mennyttä kalua, Amerikka on nykyhetkeä. Jazz band, music hall, skating ring. Ja jos lähtökohta oli Gogolissa, eli kotimaisessa tai vähävenäläisessä, eli ukrainalaisessa kirjallisuudessa, niin vuoden 22 nykyvastine Gogolille löytyi Amerikasta, sillä eksentrisin sankarin malli 20-luvun Venäjälle on Charlie Chaplin. Eli oikeastaan
Charlo, niin kuin häntä Venäjällä kutsuttiin, Charlie Chaplinin hahmoa, ja Carlo, mikä oli Gogolin haukkumanimi koulussa, koska koulukaverit pitivät häntä mystillisenä kääpiönä. Tai sitten niin Carla, Walter Scottin musta kääpiö kertomuksen mukaisesti tällaisen koulukiusaamisen kohteeksi koulun. Google pääsi sen jälkeen sitten Pietariin muutettuaan työpaikkakiusaamisen kohteeksi. Kosentsev ja Trauberg tutustuivat perusteellisemmin Chapliniin vuonna 1921. Kosentsevin sisko Lyubov Mihailovna, joka oli myös Ilja Ehrenburgin vaimo, kirjoitti Kosentseville Pariisista, että täällä kaikki ovat Chaplinista sekaisin. Chaplinista kirjoitetaan, että tämä on tunnettuudeltaan jo Muhammedin ja Lutherin luokkaa. Ja että kohta hän on varmaan jo suositumpi kuin Jeesus. Eli Beatles ei ollut ensimmäinen tässä suhteessa. Mutta populaari elokuvasirkustaiteilija Chaplin sopii mitä mainioimmin juuri nuorten feksiläisten palvonnan kohteeksi, sillä pelkkä nimi sokeerasi Pietarin kulttuurikermaa, joka ei voinut Chaplinin kaltaista ilmiötä sietää. Feksin ja Charlie Chaplinin suhde perustuu siihen, että Chaplinilla oli kahtalainen vastaanotto häntä suuresti ihailevassa maailmassa, eli populaari ja intellektuaalinen reseptio. Tuo populaarimaine, eli Chaplin kansannaurattajana, alkoi levitä jo vuodesta 1915 lähtien kaikkialle, mutta intellektuaalinen maine saapui Venäjälle jälleen kerran Ranskasta, kuten vaikutteet niin monta kertaa aiemminkin venäläisen kulttuurihistoriassa juuri vuodesta 1922 eteenpäin. Intellektuaalinen maine tarkoitti sitä, että saksalainen ekspressionismi vannoi Chaplinin nimeen, Ferdinand Leger ja simultaneismi vannoivat Chaplinin nimeen, Zürichin ja Berliinin dadaistit ja esimerkiksi Venäjällä Marc Chagall kirjoitti Chaplinista rinnan ekspressionismi ja surrealismin kanssa. Ja Ilja Ehrenburg julisti hänet futuristiksi. Eli Venäjällä Chaplinista tuli hyvin pian omanlaisensa venäläinen futuristi ja ekspressionistinen hahmo. Chaplinin habitusta teoretisoitiin uskomattomiin sfääreihin venäläisessä näyttelijätyön teoriassa juuri mainittujen Lev Kulesovin ja Nikolai Foreckerin toimesta. Feksit työstivät omaa Chaplin-analyysiään ja muun muassa ekspressionisti Hippolyt Sokolov suorastaan erikoistui tähän puuhaan. Chaplinia palvottiin niin kutsutun vasemmistoälymystön keskuudessa, vaikka juuri kukaan ei ollut nähnyt yhtään Chaplinin filmiä. Feksiläisille Charlon tragikoominen eksentrisyys oli kiehtovalla tavalla epäloogista. Sankaria liikuttaa haave harmonisesta, onnellisesta elämästä, mutta sankari ei vain ymmärrä ympäröivän maailman logiikkaa. Juuri tämä yhteensovittamattomuus korostui Chaplinin Charlon-hahmossa. Ja Chaplinille ilmestyi monia imitaattoreita, kuten esimerkiksi tässä nähtävä Arkadi Voitler, joka esitti onnetonta koomikkohahmoa Arkashaa teatterissa ja kabareissa ennen vallankumousta, emigroitui sitten Berliiniin ja filmasi siellä elokuvan nimeltä Arkasha vastaan Charlo. Chaplinin odottamattomuuksista ja normien rikkomisesta tulee fekseille filosofia. Esimerkiksi sitten Chaplinin myöhemmässä elokuvassa Nykyajassa koneet, jotka on tehty ihmisen vapauttamiseksi, orjuuttavat ihmisen ja automatisoitu tehdastodellisuus automatisoi ihmisen ja ihmisestä tulee kone. Feksit taistelivat myös tätä orjuuttamista vastaan. He vieroksuivat kaikin tavoin akateemista teatteria julistaen, että amerikkalaistanssijan kaksoiskorot ovat meille arvokkaampia kuin Mariinski-teatterin 500 instrumenttia. Ja tällaisiin julistuksiin he houkuttelivat nuorisoa eksentrisen näyttelijän tehtäväseen. Ensimmäinen Feksin näytelmä oli Gogolin Ženitba, naimapuuhat vuonna 1922. Se muuttui Feksien käsittelyssä karnevaaliksi. Näytelmä sisälsi valtavasti hahmoja, joiden joukossa olivat niin Charlie Chaplin kuin Albert Einstein. Tämä oli itse asiassa ensimmäinen Chaplinin esiintyminen venäläisessä kirjallisuudessa tai taideteoksessa.
Albert Einstein jakautui tässä näytelmässä kahdeksi klooniksi kesken näytelmän. Ja tapahtuman paikkana oli Exentropolis, eli entinen Petrograd. Valitettavasti näytelmästä ei ole jäänyt kuvallista taltiointia edes valokuvia, mutta se otettiin vastaan ilmeisen riemukkaasti Pietarissa. Ja hyvä todistus näytelmän vaikutuksesta yleisöönsä on, että sen kuvaus päätyi Ilja Ilfin ja Jevgeni Petrovin legendaariseen 12 tuolia romaaniin. Kyllä Ilf ja Petrov tuossa romaanissa muovasivat näytelmästä tai sen kuvauksesta hyvin, hyvin omanlaisensa, mutta käyttivät tätä Naimapuuhat näytelmäversiota lähtökohtana. 12 tuolin filmatisoinnissa ette kyllä tätä löydä, sillä siinä on käytetty sitten modernisoitua revitsoria puolestaan elokuvaversiossa. Pian ensimmäisen teatteriproduktionsa jälkeen Feksit alkoivat tehdä elokuvaa. Ensimmäinen elokuva oli läpeensä eksentrisestä temppuilusta koostuva Akte Priinan seikkailu vuodelta 1924. Tässä elokuvassa Feksit ottivat kaikki elokuvataiteen tehokeinot maksimaaliseen käyttöön. He olivat innostuneet elokuvan kyvystä ylittää ne inhimilliset rajat, jotka sitoivat teatteria. Elokuvassa kun ihminen saattaa loikata yhtäkkiä vaikka Iisakin kirkon kupolin päälle tai ainakin siltä elokuvan katsojasta näyttää. Akte Priiman seikkailut oli juuri elokuva, joka luetteli keinot, joilla voidaan huvittaa ja hämmentää tavallisen ihmisen mieltä. Elokuvaa mainostettiin kuvaten, että se tapahtuu kaduilla, pihoilla, katoilla, muistomerkkien päällä, ilmassa, pankeissa, vedessä, maan alla, ilmalaivaston Ystävät ry:n riveissä sekä 105 metriä Leningradin yläpuolella. Tässä vasemmalla näkyy Kulits Kersonovic Poincaré, joka saapuu tässä elokuvassa, joka siis ei ole säilynyt. Saapuu Neuvostoliittoon olutpullossa yli Atlantin valtameren vakoilemaan imperialistien laskuun. Hänet paljastaa ovela ja päättäväinen komsomolkka nimeltä Akte Priina, joka on eksentrinen supersankaritar. Hänen moottoripyöränsä on erikoisasennettu, sillä pystyy ajamaan talojen katoilla. Akte Priina on pioniirityttö punaisessa kravatissa ja minihameessa. Häntä näyttelee Zinaida Tarkhovskaja ja hän taistelee Nepmania ja imperialistia tuolta Poincaréta vastaan. Ja nämä ovat aikeissa ryöstää pankin, mutta Akte Priina seuraa heitä. Roistot juoksevat kerrostalojen katoilla, päätyvät lentokoneeseen, josta he putoavat Aleksanteri III hevosen selkään Moskovan asemalle Leningradissa. Raitiovaunun katto muuttuu yhtäkkiä Iisakin kirkon portaiksi ja kamelin seläksi. Akte Priina jahtaa jo roistoja, hyppää nevaan ja juoksee heidän perässään. Elokuva sisältää tappeluja, efektejä sekä myös epäonnistuneen hirttotuomion. Hirttoköyden kiinnikkeet irtoavat, jonka jälkeen elokuvan keskeyttää väliteksti: ostakaa kiinnikkeet vain valtionkaupasta, älkää yksityiseltä. Feksit etsivät elokuvisen materiaalia, joka olisi mahdollisimman erilaista, poikkeuksellista, yllättävää, eksentristä. Ja sitä materiaalia he löysivät nimenomaan Gogolin tarinoista. Gogolin tekniikan olivat löytäneet aikaisemmin jo monet kirjailijat, jotka halusivat jäljitellä häntä, mutta Feksit halusivat myös rakentaa uutta omaansa Gogolin tarjoamista lähtökohdista. Siksi päällystakkielokuvan käsikirjoituskaan ei noudattanut Gogolia uskollisesti, vaan käytti samanaikaisesti sekä samannimistä kertomusta että Nevan valtakatukertomusta luoden näin yhdistelmätekstin virkamiehen koettelemuksista. Elokuvassa on aineksia myös kertomuksesta siitä, miten Ivan Ivanovic ja Ivan Nikiforovic riitaantuivat keskenään ja ainakin myös nenästä. Stilisaatio eli tyylittely, Gogolin hengen ja ajan hengen tavoitteleminen olivat Feksin elokuvan huomion kohteen. On myös mahdollista nähdä tässä Feksien elokuvassa saksalaisen ekspressionismin vaikutusta. Sillä on hyvä muistaa, että Murna on elokuva Der letzte Mann vuodelta 1924 nojaa väljästi muiden lähteiden ohella Gogolin päällystä. Tuosta elokuvasta keskusteltiin paljon ennen muuta sen subjektiivisen kameran ja kuvaustekniikan vuoksi Venäjällä sen ilmestyttyä, joten on täysin mahdollista ja luultavaa, että Feksit ovat ammentaneet siitä vaikutteita.
Feksien elokuvaversio sai alaotsikon Kino Puhovist Manieri Gogolia, eli elokuvakertomus Gogolin tyyliin. Sen käsikirjoituksen teki formalisti ja kirjallisuuden tutkija 1800-luvun kirjallisuuden spesialisti Juri Tinjaan. Voi sanoa, että Kosintsev ja Traubergia onnisti toden teolla, kun he saivat Gogolin tuotantoon perusteellisesti perehtyneen Tynjanovin käsikirjoittajaksi. Tinjanov luennoi näyttelijöille Gogolista ja perehdytti tällä tavoin työryhmän aiheeseen. Hän itse kertoo valinnoistaan. Elokuvanovellin Päällystakki ei ole Gogolin kuuluisan kertomuksen elokuvitusta. Kirjallisuuden elokuvittaminen on vaikea ja epäkiitollinen tehtävä, sillä elokuvalla on omat metodinsa ja keinonsa, jotka poikkeavat kirjallisuuden keinoista. Elokuva voi vain yrittää elvyttää ja tulkita kirjallisuuden henkilöhahmoa ja tyyliä. Siksi Päällystakki ei ole Gogolin mukailma, vaan elokuvanovelli Gogolin tapaan, jossa tarina on monimutkaistettu, sankari esitetään tasolla, jota ei ole Gogolilla, mutta joka on pääteltävissä Gogolin tavassa kertoa. Toisin sanoen Tinjaan on ottanut tehtäväkseen rekonstruoida yhden novellin asemesta Gogolin tavan kertoa, niinpä hänen elokuvaversionsa nojaa laajempaan tietämykseen Gogolin tyylistä kuin mitä pelkkä novellin filmatisointi antaisi. Elokuva jäljittelee Gogolin kerronnasta tuttua groteskia, ja se oli myös vihamielinen provokaatio monien aikalaisten näkökulmasta, koska Gogol haluttiin nähdä juuri kriittisenä realistina yhteiskunnallisen realismin alullepanijana venäläisessä kirjallisuudessa, kuten Belinski oli sen tulkinnut. Päällystakissa groteski on Gogolin kielessä ja Tinjanov onnistuu siirtämään sen elokuvan käsikirjoitukseen. Ja elokuvan tekijät Kosintsev ja Trauberg sekä kuvaaja Andrei Maskvin ja loistavat näyttelijät onnistuvat toteuttamaan tämän groteskin elokuvan kielen. Pääosan näyttelijä Andrei Kastritskin esittää elokuvansa alkuun varsin nuorta ja elämästään ja tulevaisuudestaan vielä haaveilevaa Akakia Akakievis Pasmatskinia, mikä on tietysti ristiriidassa Gogolin alkuperäisen tekstin kanssa. Gogolin Akakia Akakievis syntyy kertaheitolla pienikokoiseksi vanhukseksi ja uniformuunsa istuvaksi virkamieheksi, joka on elämänsä ensi hetkistä lähtien säikähtänyt. Kuten Gogol kuvaa, lapsi kastettiin, jolloin hän pillahti itkuun ja irvisti, ikään kuin olisi aavistanut, että hänestä aikanaan tulee nimineuvos. Ja viimein alettiin uskoa, että hän ilmeisesti oli syntynytkin maailmaan täysin valmiina, virkkatakki yllään ja kaljupyörillä päässään. Hänelle ei osoitettu minkäänlaista kunnioitusta virastossa. Kun hän käveli ohi, vahtimestarit eivät edes katsoneet häneen, aivan kuin odotushuoneen poikki olisi lentänyt tavallinen kärpänen. Kummattakaan siitä, että he olisivat nousseet seisomaan. Päälliköt kohtelivat häntä jotenkin kylmän despoottimaisesti. Kuka tahansa apulaisosastopäällikkö sujautti papereita hänen nenänsä eteen sanomatta edes kirjoittakaa puhtaaksi tai tässä olisi mielenkiintoinen mukava työ tai muuta miellyttävää, niin kuin hyvin kasvatetuissa virastoissa on tapana. Ja hän otti paperin ja hän ryhtyi heti paikalla kirjoittamaan sitä. Nuoret virkamiehet naureskelivat ja pilailivat hänen kustannuksellaan koko kansliaälynsä terävyydellä, kertoilivat hänen läsnäollessaan kaikenlaisia hänestä sepittämiä juttuja, väittivät, että hänen vuokraemäntänsä 70-vuotias mummo pieksi häntä, kyselivät milloin he aikoivat viettää häitään, ripottelivat hänen päälleen paperinpalasia ja väittivät sitä lumisateeksi. Mutta Akaki Akakievic ei vastannut tähän sanaakaan, aivan kuin hänen edessään ei olisi ketään ollut. Se ei vaikuttanut edes hänen työskentelyynsä. Kaiken tämän riesan keskenä hän ei tehnyt ainoatakaan kirjoitusvirhettä. Vain silloin, kun pilailu oli liian sietämätöntä, ja jos häntä tönittiin käsivarteen ja häirittiin tekemästä työtä, hän sanoi, antakaa minun olla, miksi te loukkaatte minua? Ja jotakin outoa oli noissa sanoissa ja äänessä, jolla ne lausuttiin. Niissä erottui jotakin niin voimakkaasti sääliin vetoavaa, että muu on vasta hiljattain virkaan nimitetty nuori mies, joka muiden esimerkkiä noudattaen oli katsonut oikeudekseen pilailla hänen kustannuksellaan, äkkiä pysähtyi kuin naulittuna, ja siitä pitäen kaikki ikään kuin muuttui hänen edessään ja näyttäytyi toisessa valossa. Jokin outo voima vieraannutti hänet tovereista, joihin hän oli tutustunut ja joita hän oli pitänyt säädyllisinä ja hienostuneina ihmisinä.
Ja vielä kauan jälkeen, tai kaikkein hilpeimpinäkin hetkinä, hän näki edessään lyhyelännän kaljuotsaisen virkamiehen lausumassa läpitunkevat sanansa: antakaa minun olla, miksi te loukkaatte minua. Ja noissa läpitunkevissa sanoissa erottuivat toiset sanat: minä olen sinun veljesi. Tässä Akaki Akakievitsin vetoomuksessa on myös Feksien elokuvan keskeinen sanoma. Virkamieshierarkian sortojärjestelmä ei ole 20-luvun puolivälissä olennaisesti muuttunut. Nuoruuden kultivoinnissaan itsekin kovin nuoret Feksit eivät halunneet kuvata työpaikkakiusattua Akaki Akakievitsiä kertaheitolla pöytänsä ääreen käpertyneeksi virkamieheksi. Heidän Akakinsa haaveilee paremmasta tulevaisuudesta ja myös elämästä puolison kanssa, mutta tässä suhteessa häntä petkutetaan elokuvan ensimmäisessä osassa. No, lieviä juonipaljastuksia tulee, pyydän sen anteeksi, mutta te tiedätte juonen joka tapauksessa, niin sillä ei ole suurta merkitystä. Tässä mielessä Tim Janovin käsikirjoitus tuo kokonaan uuden ulottuvuuden Gogolin kerrontaan. Hänen Akaki Akakievitsinsä haaveilee ihanteellisesta, täyteläisestä naisesta, kumppanista, jonka kanssa voisi jakaa elämänsä ja joka keittäisi hänelle teetä virkamiehen saapuessa töistä. Akaki Akakievits kohtaa tuntemattoman naisen Nevski-prospektilla, mutta valheellinen Nevski huijaa häntä tapansa mukaan ja nainen osoittautuu osalliseksi huijareiden juoneen. Viittaan tässä Gogolin omaan kommenttiin Nevan valtakatukertomuksen lopusta. Paitsi lyhtyjä, kaikki muukin täällä henkäilee petosta. Nevan valtakatu pettää ja valehtelee kaikkina aikoina, mutta eniten silloin, kun yö tiivistyneenä pimeäksi laskeutuu kadun ylle. Ja kun itse pääpaholainen sytyttelee lamppuja vain sitä varten, että saisi näyttää kaiken epätodellisessa valossa. Akaki Akakievitsin haaveiden, hänen sisäisen maailmansa kuvaaminen subjektiivisesta näkökulmasta on yksi ulottuvuus, jossa Feksien elokuva tulee lähelle Murna on viimeistä miestä ja sen subjektiivista kuvausta. Tuo Murna on viimeinen mies nojautuu hotellin portierin näkökulmaan. Se on samalla myös sorretun ihmisen näkökulma, sillä Murna kuvaa portierin tragediaa, kun tämä menettää uniformuunsa ja joutuu WC-vahdiksi. Petkutettu Akaki Akakievits joutuu puolestaan päällystakkielokuvassa syyllistymään puhtaaksi kirjoittajavirkamiehen alhaisimpaan syntiin. Hänet pakotetaan käsikirjoituksen väärentämiseen. Jälkimmäisessä osassa, tai oikeastaan päällystakkielokuvan kahdessa jälkimmäisessä osassa Akaki Akakievits on vanhentunut virkamies, joten tässä vaiheessa siirrytään selkeämmin päällystakkikertomuksen juonirakenteeseen. Akaki Akakievitsille tarjotaan virastolla haastavampiakin tehtäviä, mutta hän pyytää: antakaa minulle mieluummin jotakin puhtaaksi kirjoitettavaa. Ja hän saa mitä tilaa, eli paljon puhtaaksi kirjoitettavaa. Hänen pakkomielteekseen tulee uusi päällystakki, joka suojaisi häntä pietarilaisten virkamiesten pahimmalta viholliselta, eli Pietarin pohjoistuulelta ja pakkaselta. Tätä varten Akaki Akakievits hankkiutuu räätäli Petrovitsin luo. Kohtaus, jossa hän vierailee Petrovitsin luona tiedustellakseen päällystakin hintaan, on tämän elokuvan kiistatonta huippua. Tässä yhteydessä feksiläisen näyttelijätyön tehtaan tulokset ovat oivallisesti näkyvissä. Parodiateatterissa Krivoje Zerkala eli Pino Peili näytellyt Vladimir Lepko esittää Petrovitsia oivallisesti korostaen Gogolin kerronnalle tyypillistä yksityiskohtaa eli oikean jalan isovarvasta. Gogol itse kertoo tämän kohtauksen seuraavasti. Akaki Akakievits käveli emännän edes huomaamatta keittiön poikki ja astui viimein huoneeseen, jossa näki Petrovitsin istuvassa leveällä maalaamattomalla pöydällä jalat allaan kuin turkkilaisella passalla. Työn ääressä istuvien räätäleiden tapaan jalat olivat paljaat. Ja kaikkein ensimmäiseksi osui silmään isovarvas, jonka Akaki Akakievits erittäin hyvin tunsi ja jonka kynsi oli jotenkin epämuodostunut, paksu ja kova kuin kilpikonnan kuori. Lepko saa tässä kohtauksessa katsojan huomion kiinnittymään isovarpaaseen pyörittäen varvasta rytmikkäästi oman ompelunsa tahdissa. Ja puolalaissyntyinen sirkustaiteilija Janina Zeimo esittää Petrovitsin puolisoa erittäin ekspressiivisesti.
Lopulta, kuten hyvin tiedätte, Akaki Akakievicin onnistuu uurastamalla saada päällystakkinsa. Mutta hänen haaveensa eivät ole kadonneet. Ne ovat vain muuttaneet muotoa. Akaki Akakievic on objektiseksuaali. Tynjanovin käsittelyssä ja Feksien elokuvatoteutuksessa tämä objektiseksuaalisuus korostuu. Akaki Akakievic on projisoinut inhimilliset haaveensa ja ilmeisen läheisyyden tarpeensa esineeseen päällystakki. Siinä on hänen kumppaninsa ja ihmisarvonsa samaan esineeseen tiivistyneenä. Siitä pitäen hänen koko olemassaolonsa tuntui muuttuneen jotenkin sisällyksekkäämmäksi. Ikään kuin hän olisi mennyt naimisiin. Ikään kuin joku toinen ihminen olisi ollut hänen seurassaan. Ikään kuin hän ei olisikaan ollut yksin, vaan joku miellyttävä elämänkumppani olisi suostunut yhdessä hänen kanssaan astelemaan elämänpolkua. Tynjanovin elokuvanovellin ytimessä on kaikin tavoin Gogol. Ja puhtaaksi kirjoitus automaatiksi mekanisoituneen pietarilaisvirkamiehen, joka on liki kadottanut inhimillisen olemuksensa. Hänen haaveensa ei ole vain päällystakki, vaan päällystakki, joka samalla on miellyttävä elämänkumppani. Elokuvan novellissa tämä kuva jakaantuu luonnollisesti kahtia. Naiseksi, tuoksi miellyttäväksi kumppaniksi, jollaisesta jokainen pietarilaisvirkamies nuoruudessaan haaveilee, ja päällystakiksi, joka on tuo miellyttävä kumppani puolestaan vanhalle tai pikemminkin epämääräisen ikäiselle virkamiehelle. Objektiseksuaali Akaki Akakievicin haaveet kilpistyvät tärkeään henkilöön, kuten myöhemmin rakkaussuhde päällystakkiin kilpistyy tärkeään henkilöön. Nämä haaveet kilpistyvät puolestaan Nikolai ensimmäisen Pietarissa vallitsevaan järjestykseen. Groteskiin virkamieselämään säälittävine paperipinoineen, joiden takana kummittelee hirvittävä sosiaalinen epäoikeudenmukaisuus. Nevskin iltaelämään flaneeraavine keikareineen ja sielultaan tyhjine naikkosineen, joista on jäänyt jäljelle vain ulkokuori. Kauhistuttavaan Gogolin Nevskiin, jota hallitsevat leipomot ja parturit, jotka kähertävät ja ruskistavat tuota katua Nikolain Venäjän pääkaupungin elävää ruumista. Näin pääsemme myös Gogolin päällystakin kohdalla lopulta horroriin. Hoffmanilaisen kauhuun, joka on itse novellin liikuttava pohjateksti, mutta myös päällystakkielokuvan kauhufantasioihin tunkeutuva finaali. Feksien elokuvalle oli odotettavissa kitkerää kritiikkiä, sen verran provokatiivinen oli tuo asetelma, jossa venäläistä klassikkoa tulkittiin uusiksi groteskin ja eksentrisen ilmaisun näkökulmasta. Kriitikoksi ryhtyi muiden muassa Ippolit Sakalov, joka oli erikoistunut Chaplin-aiheeseen. Tässä vaiheessa oli Venäjälläkin jo omat ekspressionistinsa, ainakin kirjallisuudessa ja kuvataiteessa. Ja Ippolit Sakalov oli kirjailija ja sitten elokuvatutkija, joka yritti jo 17-vuotiaana omia käsitteen venäläinen ekspressionismi oman ryhmänsä ympärille. Päällystakkielokuvan arvostelussaan Sakalov osoittaa selvästi antipatiansa formalisteja kohtaan, eikä hän pidä Tynjanovin käsikirjoitusratkaisuista, koska hänen mielestään päällystakissa ei ole juonta. Se perustuu vain tarinaan, yksityiskohtiin, kerronnan maneereihin ja intonaatioon, tekijänsä mimiikkaan ja elekieleen. Sakalovia häiritsee Gogolin eri tekstien samanaikainen käyttö, Tynjanovin groteski ja irreaaliseen ja fantastiseen haaveiluainekseen keskittyminen. Sen sijaan Kosintsevin ja Traubergin ratkaisuja hän yhdistää pidäkkeettömästi. He ovat onnistuneet yhdistämään hoffmanilaiseen kauhuun nykyaikaisen ekspressionismin. Gogolilaisten yksityiskohtien toteutus niin näyttelijän työssä kuin lavastuksen kautta yksittäisissä esineissä saa häneltä erityistä kiitosta. Räätäli Petrovicin isovarvas ei ole jäänyt häneltäkään huomaamatta. Myös kuvaajan nuoren Andrei Maskvinin työtä Sakalov ylistää arvostelussaan nerokkaaksi. Hän löytää otoksista viittauksia Alexander Benoitin maalauksiin ja myös näyttelijä Kastritskinin ratkaisut ovat hänen mieleensä. Lainaan Sakalovia. Kokonaisuudessaan elokuva on loistavasti tehty, mutta se ei ole löytänyt katsojaansa. Kaupallinen menestys on ollut vaatimatonta, eikä lehdissä ole filmistä kirjoitettu.
Epäonnistumisen syynä on, että klassista päällystakin juonta ei ole psykologisesti modernisoitu ja yhteiskunnallisesti korostettu. No, sen sijaan myöhemmät sukupolvet ovat Fexin ja Tinihanamin päällystakin todellakin löytäneet ja antaneet sille poikkeusaseman erittäin lukuisien Google-filmatisointien joukossa, ja tätä nykyään päällystakkia pidetään näistä filmatisoinnista suurimpana. Paljon kiitoksia.